Kattelin tuossa just terve tuosta kamerasta, että näyttää niin kuin mä olisin nukkunut papiljotit päässä. Olin kyllä kaveri lattialla nukkumassa ja pahaa tekee, kun oltiin tuossa yhtäkkiä vähän rimpsalla. Ei siitä sen enempää. Oli sieltä hauskaa juttuja, mutta ne asiat, mitä tapahtuu rimpsalla, jää rimpsalla. Mä voin joskus kertoa ne, mutta sitten kun tulee semmonen, kun siitä on mennyt tarpeeksi kauan aikaa. Mä oletan, että tää peli toimii ihan samalla tavalla kuin se edellinenkin, koska se aikaisempikin toimi hyvin. New Paltz, New York, 1924. In the house! You're surrounded! If you don't walk out that door unarmed in 10 seconds, we open fire! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Last chance! Okay! Perforated, boys! Tommonen poliisiauto on mafiapelissäkin. No miksei oiskus samaa aikakautta? Joku tulee hyviä huomioita taas heti kärkeen. Tästä tulee hyvä striimi. Mä väsyttää ihan saatanasti. Siis mä kävin syömässä jonkun Wörner Iskender jossain saatana Annalan pizzeriassa. Se oli kyllä niin pizza place. Se oli niin paska annos, ettei niinku pysty oikeesti. 13 €, siinä on ehkä nyrkillisen verran Wörneriä. Pitaleipä oli ihan ok. Kastiketta oli ehkä niinku 1 teelusikallinen. Salatin kastiketta ei ollut ollenkaan. Tuli vähän semmoinen tunne, että niinku tuli paha mieli. Tää on herkkupoirot juttuja. Mä en muista enää missä on herkkupoirot ja missä ei. Vai onks tässä herkkupoirot? I dined with him only last evening and promised him that I, Marcel Bourg, director of the train company, assures his friends passage aboard this evening's train. Take my friend Poirot in charge, Mademoiselle Marceau. Secure a compartment of the highest comfort and see to his every wish. This office is depending upon you. Succeed, and I will consider the application for promotion you place on my desk week after week. Fail, and satisfy yourself with the position of clerk for the few short days you will remain in my employ. Monsieur Poirot? Monsieur Poirot. Siinähän se on. Ite viiksi vallu. All right, Antoinette. Here at last is the chance you've been waiting. Vähän kauhean kylmä tuli yhtäkkiä. Koko päivänä on ihan sikakuuma, että on kauhean kylmä. Tästä mä oon tulossa kipeäksi, niin ei mennä kouluun. Monsieur Poirot? Monsieur Poirot, mennäänkö tästä täällä naisella? No ei ainakaan vielä. Nyt mennään. Se ei varmaan edelleen. Okei, inventorinappi on vähän muuttunut. Okei, tässä voi tutkia tälleen. Oh hei, hiiret! No miten mä saan tän pois tosta käden? No. Tässä toimii toi, ei kun mä tunnen näin. Ai että, Mouse 2 ottaa sen pois käytöstä. Tästä pääsee Mouse 2 pois. Ihanaa. Tuu moderni tästä pelistä. Okei, tossa voi yhdistää asioita yhdeksi niinku vanhassakin. True crime stories, Crippen execution. Wife murderer hanged at Pentonville. Coal cellar floor where Cora Crippen's remains were unearthed. Onks ne jotain oikeita juttuja? Tätä Crippen pays ultimate price. Siinä onkin true crime meinaa, niin mä voin vaan miettiä. Cora Crippen. Cora Crippen? Holly Harvey Crippen, joka tunnetaan yleensä nimeä tohtori Crippen, on yhdysvaltainen homeopaatti, korva- ja silmälääkäri sekä lääkeannostelija. Hänet hiirtettiin Pentonvillen vankilassa Lontoossa vaimonsa Cora Henrietta Crippenin mukaan. Mä otan nää ylös, niin mä voin lukea näitä. Tommonen kun on nyt tämmönen saatana hieno uusi puhelin ja saa hyviä kuvia. Belgian Refugee AIDS Police. Hercule Poirot, former of the Belgian, en mä tommoista tee mitään.
William Desmond Taylor laid to rest. Actress Mabel Normand collapses at graveside. Police promise an arrest soon in shooting death of Hollywood director. Luetaan, kiinnostaa. Arrest made in accurate murder. Sleuth Hercule Poirot's latest dream. These murders prove. Siinä oli hei. Munakoiso kädessä tai joku kesäkuipitsa, mitä siitä meikkaa. Taitaa kuuli maistua. Harris murdered aboard Blue Train, famous Ruby Stone. Separated detectives also Blue Train passenger. Killer should have thought twice. Charlotte Nixon Nerdwinger acquitted in Nice. Beauty sways bachelor-dominated jury. Child bride of the jealous millionaire. Okay. King Alexander of Croatia assassinated in Marseille. Assassin dies to French policeman's sword. Kova meno. Kova meno. Poliisin miekkaan kuolema. Ei pääse nykyään tommostakaan kokee. Entire tragedy was captured by motion picture camera. Jos tää on joku oikea juttu, niin katsotaan se videosta jostain. Tai kuvia. Timetable. Ei mitään. Maps. Train route from Paris to Istanbul. Sehän me tiedettiinkin jo. Train plan. Ai, se oli tossa yhdessä sivussa. Okei, Pakkake Restaurant Salon Calais Coach. Athens Coach. Yes, box. Sitten on joku Antoinette Marguerite Marin. Passi. Sitten on sormenjälkiä. Sitten on valikko pois. Mitä nää on? Ne on junanvaunuja tai jotain. Tuo hattu. Okei, se oli menu. Onks tässä vieläkin semmoista nappia, mistä voi sille B:stä menee tähän niinku pause, mutta se ei voi mennä B:llä siitä pois. Save game as. Okei. Load game L. Yleensähän se on joku space. Jos on ollakseen joku. Ei tässäkään semmoista, jos täällä on joku saatana pulla taas nurmikolla, niin se pitää vaan löytää. Ja kävely. Tosta voi chiikailla. Buckets of dried figs, apricots, dates, raisins, and mulberry. Right. This stall sells knives and cutlery of all kinds, even razor-sharp scimitars. Scimitars. Ihana viiva toi tän kulmakarva tossa silmäikonissa. This stall's Hei, tässä saa skipattua noin. buckets of dry. Halleluja, voi tehdä semmosia virhepainalluksia eikä I haittaa do yhtään. not have time to browse. I must get to the station. No, ei sulla mitään hätää. Excusez-moi. This fool tries to sell me a cleaver with no style or grace. Tell him which is the better cleaver for the hacking of meat. The cleaver in your right and the cleaver in your... The cleaver in your right hand. This inferior piece of stamped metal! You are a fool! The cleaver in your left hand. At last you arrive. Obviously you know nothing of cooking. This is indeed the finest forged German steel. I don't think he's in the mood for conversation. I have nothing more to say to him. Okei. Cool. Siinä se nyt on herkkupoirat ja joku tyyppi, joka näyttää siitä, että sillä on joku essu tehty jostain kollegehousukankaasta. Fine hand-woven carpets and rugs. Barrels of olive oil, molasses, and fruit preserves. Fine hand-woven... Tosi hankala hahmottaa, toi on mattoa, toi on tynnyri, tai siis silleen niinku vähän epäselvä. I do not have time to browse. I must get to the station. No, easy. Herkkujen poikat menee siellä. Mene perään. Pystytkö sä juokseen niin? Onks toi sun nopea liike, sä teet? On. No ei tietystikin pysty juokseen, kun sillä on tommonen hame, mutta... What is that goat eating? En tiedä, me ottaa sen sieltä. Kato. Miksi se on aina jotain vuohia näissä pelissä? Boxes of tea from Turkey and Ceylon. Herbal teas and thick, dark Turkish coffee.
Monsieur Poirot? Monsieur Poirot? Mikä toi lappu tossa maassa? Ei mikä. Mikäs te oot? Now see here, Foscarelli, I've done my fair share of traveling. I'll tell you, Kataya tiles are the finest made in Turkey. And I tell you, it is the enamel tiles from Iznik. These are the oldest and the most beautiful of the Ottoman Empire. Well, they are quite impressive to be sure, but the Kataya tiles are more beautiful. I'm sure there are examples sold here in this bazaar that would prove my point. Gentlemen, please, may I get by? What have we here? Young lady, settle the dispute. You know the famous enameled ceramics? Yes, of course, I live in Istanbul, but... We have to wait here for our porter. Find us an example of a Kataya tile. And an Iznik. Just borrow them for a second. No need to buy any. I don't have time for this. Then permit us to continue the debate without you. Ah, she returned. Eikö sä nyt voi mennä siitä Perhaps now we ohi? can settle this. Did you bring us a Kataya? Or an Iznik? Not yet. Well, please return once you have. No. Voi juma. Eikö mä et voi mennä tosta oikeesti ohi kävely? Oi. No mulla onkin nyt yhtäkkiä sitten aikaa browsaa, kun aikaa ei ollut. Nyt on sitten ihan pakko. Well, I'll just borrow this, but I must return it promptly. Oliko se nyt kumpi? Täijä. It's equally beautiful from both sides. This stall displays intricately hand-painted Kataya bowls. The merchant seems to be watching the man next to me closely. Onneksi nainen ei voi varastaa, niin sitä ei epäile. No missäs me saadaan se Iznikki tuota? I need to remember to return this. Onkohan noit pakko palauttaa? Oi! Näittekö? Jos sä pistät tälle ruudun toiselta puolelta kaksoisklikkaa tätä, näin, niin se ei lähde juokseen siihen, vaan se menee automaattisesti siihen teleporttaan. Tässä liikkuminen on nopeata ja kätevää. Kattokaa! Ihanaa, tätä peliä on parannettu niin paljon. Ai että, antakaa mulle läpi. Ah, she returned. Perhaps now we can settle this. Perhaps now. Bring us a Kataya? Or an Iznik? Here is an Iznik tile. It is the most beautiful beyond any doubt. Did I not say this? Thank you, young woman. Now we can turn our attention to more important things, like those fountains we were discussing earlier. Aiks niitä molempia tarvinnut palauttaa? Onks mua ne? Mulla on kutäjää. I shouldn't interrupt. Mun pitää palauttaa se kutäjää. Mistä se oli tästä? There, no harm done. Mistä toista mulla ei olekaan enää? Mä olisin kyllä halunnut ton kutajan oikeesti, mutta mä ajattelin, että mun pitää antaa ne molemmat niille. Mä olisin halunnut antaa sen kuuhon, kun se oli paljon hienompi se saatanan kaakri. Tai mikä ikinä olikaan. Herkkupuorotti on siinä. I'm not sure what those boxes contain. Onks ne laatikoita? Ne näyttää satana heinäpaaleita. I'm not buckets of dried fish. It is almost difficult to believe such an astounding structure serves Ai as se a oli train train station. The Gare du Nord pales in comparison. Mä painoin ton ukon kohdalla ja se oli toi. Okei. Tätä mä just tarkoitan. Sitten on taas jotkut mummot ja näille pitää taas tehdä jotain. Let me pass. Her Excellency. Toi näyttää ihan ruumiilta toi toinen. Hyi We are saatana. searching for it. To protect her from the sun, you see. Mä en kuunnellut yhtään, kun mä järkytti toi elävä ruumis. Tää on kauhean kipakoita vastauksia. Olis vähän kohteliaampi, niin ehkä vois päästä ilman mitään pussuja eteenpäin. I do not know who she is, nor do I care. Then you are an ignorant girl indeed. Go about your business. I expect she can buy another somewhere nearby. A parasol fit for a princess. Here, I think not.
I'm truly sorry, Princess, but I'm in a great hurry. Your generation often is. I do not linger here for my health. I've lost my parasol. I can't think where I left it. I haven't seen it. I'm sorry. If you could help us look for it. I am not as mobile as I was at your age. And Schmidt would rather fast than make an adequate... Toi äänenäyttö kuulostaa siltä, että siinä on jotain pumpuja suuhun, että se puhuu siihen... Että se on jotain alaleukaa. Niin sit pitääkö minut auttaa teitä? Aha. No, luetteko tuon tosi kohteliasta tolleen saatana tykyttää ja... Okei, mä olin itekin niin vähän munapää, mutta siis... Joten oikeastaan en sano yhtään mitään. Mikä on paras olla? Mitä sä nyt teit? Grain. Mitä mä sillä teen? I personally wouldn't eat it. Mikä on paras olla? Kuulostaa jotain satana aurinkovuoden merkiltä. Parasol. Auringonvarjo, päivänvarjo. No mähän sanoin, että se viittaa varmaan aurinkoon. Auringonvarjo, päivänvarjo. No mistäs me sulle semmonen löydetään? Hei, tuolla toi vuohi syö sitä. Se on tuolla vuohen takana, eikö ookin? Vittu mitä piilopaskaa. Syöppä siitä vähän kuin jauhoja, niin. Tai viljaa lähinnä, piti sanoa. No niin. Mä haluaisin muuten tämmösen päivänvarjo. Mä oon pitkään kattellut semmoista. Kun helteellä semmonen olisi kiva semmonen joku päivänvarjo, niin ei tarvitse aina niin paljon leträtä aurinkorasvaa. Voisi mennä siihen smoothisti jonain gothic peachy lace tytyydenä sen varjon alle. Could this be the parasol? But yes, Dankeschön, Fräulein. If your excellency pleases, we should board the train. We should board the I still train. must buy a bracelet for my arthritis, Schmidt. There is ample time yet for the train. Let this helpful young woman pass. No miten vitu portinvartijat te muutenkin ootte? Menettekin kadulle, että tästä ei kukaan kulje läpi. Okei, ekat pusset helppoja. Buckets of dried. Ei kaikesta tule vaan buckets. There must be grain in that sack. Hehe. Säkit. Ei kai taas pidä auttaa nyt joku tantta. Oh, please, European miss. I have the train to Calais to catch. But Calais? I am so turned about in here. The heat, the foreign peoples. I pray for a guide, but it is frivolous and weak, and I know, and God rightly does not grant these prayers. I'm with the train company, I can give you directions. Mä en kuunnellut yhtään mitä silloin. Olisi kiva, kun vois vastata näihin kunnolla, jos kuuntelisi tai niinku jotenkin, en mä tiedä, mulla menee ihan kaikki, joihin mun aivot ei toimi yhtään. Mä oon nukkunut liian vähän, mulla lievämuotoinen rapula ja... I'm taking the train myself, but I'm in a hurry, please try and keep up. I'm sorry, but I don't have time to help you. I'm with the train company, I can give you I'm with the directions. train company. I can give you directions. Directions? Oh, no. I am doing very poorly these directions. Please, show me the way, or I am becoming lost. Ei muuten kauan, kun mä menin itse Helsinkiin heinäkuun lopulla, niin... Ei kun elokuun lopulla. Niin otin bussista just kyytiin jonkun Sorinaukiolta ja ohjasin sen tonne juna-asemaan, kun itekin olin menossa, koska... No nyt mä joudun sanottiin, että on very well, but I'm in a hurry, please try to keep up, joka on epäkohteliaampi kuin se, mikä siinä oli aikaisemmin. Very well, but I'm in a hurry. Please Niin, try to keep up. Otin siihen tag-along tyyliin jonkun tyypin mukaan, ja sitten mentiin tonne. Se oli menossa Tallinnaan dokaa. Se näytti jo siitä, että se oli dokannut jo valmiiksi. Niin ihan hyvä reissu varmaan. The train that leaves Istanbul on this day. I am Greta Olsen, matron to a small missionary school near the port of Gemlik. I nurse and instruct the children who have lost their way. Itse kun mä en jaksa olla edes ryhdikkää sitten se tuolla. Noniin, ei muuta kuin let's go! Tägää mukaan vaan. Pottery and artifacts from Mesopotamia to India and beyond. Although I've heard some objects are made by the school locally and sold to the tourists as genuine treasures. Sakeki Station's main entrance. Sakeki. Sakeki Station's main entrance. Every time I pass through these doors, I feel the call of adventure.
Näinhän se varmaan on. Pottery and art. Some of our questionable origin. Hector, make sure the statue is safely on board before departure. Yes, Mr. Ratchet. Who do they sell this pottery to? Tourists, I expect. Huh. Well, at least the dust looks authentic. Excuse us, please. Well, hello. Please, do not be stopping us. The train will be leaving without me. French, right? Are you traveling with us this evening? I don't see what business that is of yours. No need to go all stuck up with me, lady. Fellow passengers and all. Just trying to get acquainted. Mut kukaan ei halua sunkaan olla tälleen friendly. I am an official of the train line with official business to see to. Sounds very official. I like it when your eyes get all stormy like that. Mene nyt munapää helvettiin siitä. Just Did you niin. hear a squeak? Must I summon the police? No, there's no need to do that. I'm sure we'll be seeing each other again. No toivottavasti sillä, että Herkku ja poika tutkii sun kuolemansa. Okei, oli vähän etky vastaus, mutta semmoista se on. This key station. Ei vittu, ihana loading screen. Juna Sakeki is kulkee more vaan. than a train station. It is a work of art, all its own. Se on ihan totta. Okei, tonne voi Marble kävellä. floors. Marble floors, berry worn. Ei se rimmaa. Ai, sinne on pakko mennä sinne. Okei. Mikäs toi? Sakeki is more. Tässä on vaan nyt se, kun mä kaksoisklikkataan aina, niin mä en ikinä tän kävely. Royalty, the rich and famous and infamous Mä tiedän, onko siinä mitään väliä, mutta... walked these halls. Royalty. Siinä se on. Epäilyttävän näköisesti kulkee. Nyt ei voi enää tätä hypätä yli. Varmaan kun noi... Not now. Not Miksi mun pitää auttaa kaikkia matkustajia when it's niinku... all over, when it's behind us. Then Well, what are you waiting for? Don't let us stand in your way. Kiitos. Sakeki is more. No niin, no. Tickets, please. Takats, No one please. may board the train without a ticket. I must be making an inventory of my possessions. Everything. It gets lost. No, eikö sulla nyt ole lippua? The time for talk has passed. Aha. The time for talk has passed. No, ja sitten mennään vaan. Posters of Istanbul's attractions welcome arriving passengers. Ai jää, I Sofia, packed so sua quickly, I kaipaan hope I niin. remembered everything. Ai, onks toi mun laukku? Tai arkku ennemmin. Posters of Istanbul. Ai jää, Sofia. Passengers' baggage. I confess Ah, I've kutia always koru. wanted to peek inside, to share the lives of my fellow travelers, but I doubt I'll ever have the opportunity. Mitä sua kiinnostaa, mitä niillä on laukuissa? Eikä ne varmaan kerrotte sielunämistä mitään, kun suurimman osalla siellä on vaan vaatteita, vai odotatko jotain mega dildo-raidausta sieltä? Supplies for the train so that passengers will have every comfort. Hei, nyt se herkkupoirat, nyt me saadaan se kiinni. But I must travel this evening to London. It is of the most importance. My friend Monsieur Bouc, director of the line, assured me of a room aboard the Calais coach. I am sorry, monsieur. It is incredible. It is off season, yet the world elects to travel tonight. Not a single room remains. No niin, tulee tämä apu. Pardon me, messieurs. I'm Antoinette Marceau from the Istanbul office. Are you quite well, Mademoiselle Marceau? You are flushed and winded. I'm fine, really. It was something of a chore to catch up to the train. But the train, it does not move. Mademoiselle. Auttaa ihan helvetisti herkkuja toi sun näsäviisastelu.
I have a fascination for crime. I work for your friend, Monsieur Bosque. Of course. And he without doubt has given to you the description most precise. I would have known you anyway. I have a passion for crime. You enjoy the study of it, I hope, but not the committing. Oh, the study, the gathering of clues, the questioning of suspects. Merely what the Americans call the footwork. Legwork, I believe, monsieur. As you say, I prefer the detection that occurs here. The little racers. Sä oot ite My yksi scrapbook crazy. contains many accounts of your cases. That mysterious affair at Styles, the death of Roger Ackroyd, the noted businessman, Lord Edgeware's murder. But forgive me, I'm rambling. Tää tuijottaa tätä ja puhuu poikakin. And has a solution suggested itself? It is of the greatest importance. What is your name? Pierre Michel, mademoiselle. I've seen your name on reports. Your record with the company is excellent. Thank you, mademoiselle Marceau. I always strive to do my very best for my passengers. Then strive now, Michel. Perhaps monsieur could sit up in the salon car for the beginning of this journey? Please give Monsieur Poirot room 16. It is taken, mademoiselle. But number 16 is always kept in reserve for such emergencies. Nevertheless, tonight it is occupied by an American gentleman, a Monsieur Hardman. He does not Hard, sound like man. someone to be trifled with. We must find a room for Monsieur Poirot. Mademoiselle, if I could construct an additional compartment, I would. Let me see your passenger manifest, please. I have an extra plan of the Calais coach with all the passengers listed. Take it by all means. Jätetään se Greta tänne. Jooko? As you can see, Onko se ilkeetä? every room is On se vähän ilkeetä? There are extra beds. only two. In Mr. McQueen's room, but he has paid for a single. And Miss Olsen's room, but I hardly think Monsieur Poirot. No, merci. I would not think of it. Of course. Au revoir, monsieur. And has a sol... Give Monsieur Poirot my room. I will be quite comfortable in the salon car. Mademoiselle, Poirot, he will not hear of such a thing. I insist. I will not compromise the hospitality of the train. No, if I must turn you out, why then you will stay in the room of Miss Olsen. I am sure she will not mind when she learns of your secret life. No, really, it isn't necessary. No. Poirot has spoken. The matter, it is settled. Ihan I tosi will jotain speak to kusta the lady tossa. at once. Vähän kusisen näköinen takki. Tai mä en tiedä, onko se mun näyttö vaan. Part 1, the facts. Pääseekö se Miss Uusson edes tänne? Löytääkö se sitä lippua? Mä tuun jotain viestejä. Mitä nää nyt on? Loin of this, leg of that. I am not eating Kyllä se pääsi tonne. the animals. In America, if it has fur, we either eat it or wear it. As my daughter always says, there's a lot America could teach people in other countries, if they'd only wake up and listen. She says one day you'll be able to go into a restaurant in Istanbul and order a hamburger. What do you think of that? Why would you want to do such a thing? Why? Everybody wants a taste of home. I expect the Turks would agree with you. Exactly. That's what my daughter says. It's only a matter of time and Turks will love hamburgers.
You will be sufficiently amiable to place in my compartment a bottle of mineral water before I retire this evening. Certainly, Your Excellency. For dinner, I shall have chicken cooked without sauces. Also, some boiled fish. I am very sorry, Your Excellency. There is no chicken or fish on the menu. Oh. Is he chef for this journey? The German? Oui, Your Highness. The cooking of Monsieur Klaus is admired all over Europe. It is a good that the train has secured his services. No doubt. Very well, I will have lamb. Again, without sauces. You've got to put it over big, whatever you're selling. Sure, that is what I say all the time. With motor cars, it is no half measures. This steak is excellent. The pork is also very nice. Say, we haven't been introduced. That is very true. We haven't. You are not eating. I haven't much appetite this evening. How could I be so lucky to have found you? You found me. Only after I'd chased you across 3 continents. The statues in the baggage car? Yes, I saw them loading the crate myself. They were very careful. Huh. They better be. If it's damaged, I might enjoy owning a railroad. Who knows? You travel often by train in your profession, mademoiselle? Yes, I do. You are a person most fortunate. I'd rather fly. Ah, mais non. Not for me are the aeroplanes, with their sudden changes of altitude and the capricious tossing about of the passengers by the weather très mauvais. No. In business, speed is often more important than comfort. No, it is more than the comfort. The trains, they lend themselves to the romance and the intrigue. All about us are people of all classes, of all nationalities, of all ages. They sleep and eat under one roof. They cannot get away from one another. And at the end of the 3 days, they part. They go their several ways, never perhaps to see each other again. For a few moments only, the skilled detective has the chance to study his fellow travelers, to watch their little stories unfold beneath the microscope of the trained eye. Tell me what you see. You as well, mademoiselle. We will make the little game of it, n'est-ce pas? One must look, one must listen at all times. If you were to listen at the door of any compartment, who knows what you may learn? That would not be very proper, Monsieur Poirot. Proper? The student of crime must also be the student of human nature. Oh, what better way to make the study? I will illustrate. Menee sekaan, kun me linkitettiin tämmönen. The entire car, whereas Poirot, he sits with his back to most and is only observed upon entering. Start with the table farthest away, the 3 ladies. Tell me about them. Niin, tämmönen hieno kauppa, millä on tämmösiä vanhoja maalauksia, mitä saa niinku backpatcheina ja tavallisina patcheina. Niinku vaikka tosta Garden of Earthly Delightsissa tommosia yksityiskohtia. Sitten on niinku... Mikä nyt olisi semmonen, minkä kaikki tietää. Esim. Dante and Virgil in Hell. Death on the Pale Horse.
Head of Medusa. Judith slaying Holofernes. Saturn devouring his son. Kaikkea siistiä. Kelepo Wise. One is a Swedish missionary from a school near Gemwick on the Bosphorus. Mitähän nää on puhunut tässä, kun meni ihan tuun ohi toi, kun mä kerroin vielä sitä, kun mä tein kissavahtina, kun olin tässä viikonloppuna. Niitä kiinnoskinelijöitä heitä kehuttiin, niin mä kerroin sitä, miten ne tehdään, mutta niin tää meni nyt ihan vituiksi tämä ensimmäinen keskustelu herkkupoikatin kanssa, mutta todella paskan näköistä ruokaa. Teillä ei kovin detailed verrattuna näihin kaikkiin muihin, mitä täällä on. One is a Swedish missionary from a school near Gemwick on the Bosphorus. The younger woman is British from... One is a Swedish missionary from a school near Gemlik on the Bosporus. She is also very uncomfortable in unfamiliar surroundings and gets lost easily. No junassa ei onneksi eksy kovin helposti. Wonderful. How did you arrive at this? I helped her find the train inside the train station. Well, it is an important lesson that. When you know the facts, why bother with the clues? The younger woman is British from her accent. She seems very capable. Olisiko me salakuunneltu noita ja nyt toi herkku ei poika testaa mua. I believe we would have been friends. Wait, she has a strong character, that one. Perhaps the strongest among us. No ne viikset näyttää niin kuin jos päälle liimattu tuohon. Feikki viikset. Why do you say that? You observed her embrace of the most passionate kind with a proper English gentleman this afternoon? Yes, I did. Very un-English of both of them. As you say. And yet now she sits at another Kauhea table. nää. Tai siis, mä en tiedä onks mun nääkä koko päivä semmonen etova olo, mutta... What can have happened in so short a sain mä time mustikkapiirakkaa kaverilla sentään se, kun mentiin sit porukalla, kun käytiin pizzat syömässä, niin myös se kaveri Lohen kanssa sain mä mustikkapiirakkaa sentään, se oli ihanaa. Mutta noin muuten on vähän kyllä semmonen olo, että ja suihkussa pitäisi käydä uudestaan. Mulla laitettiin jotain pinkkiä sävytettä eilen yöllä päähän, kun mä olin suihkussa. Tai menossa suihkuun, mutta eihän siitä jäänyt mitään. He has spent much time in the tropics. He's not as proper as he looks. Military, I would say, from the way he carries himself. Military, I would say, from the way he carries himself. Vähän epäyttävän näköinen jätkä. He has spent much time in the tropics. Wait, some far-flung corner of the British Empire. India, perhaps. He's not as proper as he looks. Or he is so in love, it breaks down all the inhibitions. They are married, but not to one another. What did she say to him? Huh? Not now. Not now. When it is behind us, then. They are waiting for the divorce to be final. Perhaps. Tanned, military, or posting in Egypt, perhaps, or India. And now the grand lady who sits alone. I'd say royalty, a princess. Russian, probably. Se on niin korpsen näköinen. Play the same trick on Poirot twice. Alors, she told you have I did a small service for her. Niin oliko toi nyt tommonen, että siinä alussa vähän niinku tutustuttiin kaikkiin matkustajiin? Tai suurimpaan osaan. Tai ainakin päähahmoihin. No, I think she is not quite so much the dragon as she is here. Alors, and across from her sits... Hildegard Schmidt. Yes, I met her too. Quite unpleasant for a lady's maid. They're usually such mild creatures. Vraiment? Se kun nyt painaa jotenkin korvia koko ajan nää sangat. Very particular about the cuisine. It would be nice if the menu was more varied. We march. This large table nearest the kitchen now, with the three gentlemen. What can you see? Ei varmaan voi vastata väärin. The Italian sells motor cars. He's very enthusiastic about cars in general. Kutiaa pallitkin saatana. En tiedä, olisiko sitäkään saanut sanoa ääneen, mutta sanotaan. The American appears to be a commercial traveler of some sort. Wait, he carried the sample case when he boarded the train. Yet, I wonder. The case, it was quite small. Yet he seems very fit, does he not? The suit of such questionable taste, he can barely contain the muscles. Can't a commercial traveler be athletic?
C'est possible. The Englishman is very quiet. Ton on pakko olla He Englishman. certainly does not share Ton the kalju. enthusiasm for conversation of his companions. A superior sort, with a disapproving expression. That suggests nothing to you? Tekis mieli hakea lähikaupassa jotain ihan sairasta mättöä, mitä kello on? 20:22. A valet. Yes, I can see him pressing trousers and shining shoes. And now, as discreetly as possible, observe the young couple directly behind me. Her dress is exquisite, very expensive. Hei, joku goottityty. Goottityty ydy, mikä magia. Nyt alkoi kiinnostaa nää pelit, aletaan keskittyä. Marry and lavish gifts upon. It is very romantic, is it not? And yet I detect the melancholy in your voice, mademoiselle. I'm sorry. I expect it's jealousy. I grew up in Jatkuu, a small town near Avignon. My parents wanted me to stay in Jatkuu and marry well, but I rebelled. Oliko goottivaihe? Have you never rebelled, Monsieur Poirot? These days, not so much, I fear. Rebellion, it is for the young. Se on totta. I went to England too, to university, then out here to Istanbul. I wanted to get as far away from Jatkuu as I could. I wanted mystery, adventure, romance. I became a clerk. No mystery, no adventure, and certainly no time for romance. Poirot is not so much the expert on romance. Yet mystery and adventure may be closer than you think. The man is very handsome, aristocratic. Toivottavasti toi goottityty ei kuole. Vai itkee mua. Mä itkin jo tänään. A diplomat, I believe. Taisin kertoakin siinä edes streamissä, kun mä katsoin sitä kissan kuvaa, joka ei kuollut ja mä aloin itkeä. Olipa se niin kaunis kissa. Mä kuuntelin äskenkin sellaista Vocal Coach, The Charismatic Voice -kanava YouTubessa. Niin kuuntelin sen semmoista reaktioa tohon Chop Suey-biisiin System of Down, joten mä aloin itkeen, kun mä kuuntelin sitä kertsiä sen kanssa. Se oli niin onnessaan, kun se kuuli sen, se oli ihana. Ja se on tosi kaunis se viimeinen kertsi harmonioiden ja muiden osalta. Mä vaan aloin itkeen itekin siinä mukana. Tää nyt on tämmöstä taas, mulla on joku itkukausi menossa. The older man's name is Ratchet, an American. Very coarse and brutish, despite the fine clothes and table manners. He forced his Mikä toi leivän, vai onks toi soosi? Mikä toi saatana SMX-karkin muotoinen lätty tossa on? Hei, haluatteko kuulla vitsi? Kuulin sen tänään kaverilta, tai se oli TikTok-videossa. Katsottiin TikTok-video aamulla, kun oli kaveri vuonna yötä. Aamulla sitten sieltiin puhelimia ja katsottiin jotain paskoja videoita. Se oli semmonen ihme unelma-ammattityttö, semmonen gynekologityttö siellä, että semmonen biisi, missä mainitaan sana huulet, niin te tiedätte. Huulet, häpyhuulet, niin edespäin. Ja siinä on semmonen vitsi, että kun näitä, en ole gynekologi, mutta voin vilkaista, niin mitä yhteistä on pizzalähetillä ja gynekologilla? Molemmat saa haistaa, mutta ei maistaa. Oikeesti ihan vitu huono juttu, mutta se nauratti aina. Mä en tiedä nauratti. Oh, but it is 1934, mademoiselle. Young ladies are forward. Even those from Jatkuu. Hector, I'm not having dessert. I thought I might try the... You go get started on those letters I dictated. But I... Yes, sir. I think I have the pleasure of speaking to Monsieur Hercule Poirot. You have been correctly informed, monsieur. My name's Ratchet. In my country, we come to the point quickly. Mr. Poirot, I want you to take on a job for me. It means big money. Big money. I'm a rich man. Rich men have enemies. I have an enemy. Only one enemy? Just what do you mean by that? Monsieur, in my experience, when a man he is in a position to have, as you say, the enemies, then it does not usually resolve itself into one enemy alone. I appreciate your point. Enemy or enemies. En ole gynekologi, mutta voin haistella. Saadaan siihenkin se uusi lause sitten. I'm used to taking pretty good care of myself. I'm not the kind of man to be caught napping, but you'll be extra insurance. I regret, monsieur. I cannot oblige you. Tässä on ehkä vähän parempaa animaatio.
Huomaa, että on otettu harppauksia siinä muutaman vuoden aikana, kun mä otettaisiin sitten kovin iso väli tuohon. Mä en nyt taas kuunnellut yhtään mitä noi puhuu. Tästä tulee hyvä. Tästä tulee hyvää settiä. Hähä, in your face. Kirjaimellisesti in your face. Lunta saatelee, juna puksuttelee. Train company employee. I have checked the baggage car for the supplies I ordered to be delivered here in Belgrade. There is no bacon. I will not make a breakfast tomorrow without the bacon. My reputation is at stake. Find me my bacon or I leave the train here and you can cook all the meals yourself. Ai toikin tuli tänne mouhoa jostain pekonista. I suppose it wouldn't hurt to look around. Belgrade. This will be a brief stop to take on supplies, mail, and to add the Athens-Paris coach. There will be few, if any, passengers in this weather. Voi mennä joku video täällä, mikä liittyy vielä. Tuohon ei näy gynekologi, mutta voi vilkaista läppään. Mä en kyllä kuvallaksenikas sitten löydä sitä. What the fuck? Eikä sitä poistettu. Aina joskus IG:stä poistuu hyviä videoita, koska ne on varmaan jotenkin muka loukkaavia. Se on vähän kuin ei hyvä läppä maistu. No, mun pitää koittaa etsiä se. Joku toinen kerta. Mä en pystynyt heittämään sitä tässä lennosta eteenpäin. Mikä vähän harmittaa, mutta oli oikeesti hauska video. Hei. Mä näytin sen tänä aamuna vielä kaverille. No, ihan sama. Pelataan. Me ollaan talvisissa maisemissa, ei pääse tonne vaan. Ai toi ei sitten oo semmonen kaksoisklikkaus. Alright, vitsi mitkä bootsit. Aha. Shady tyyppi. Vai onks toi Connor? Quite interesting. Jaha, amatöörisalapoliisi tulee. Tää on niinku herkkupoirat. Not quite the splendor of Sakeki, but it is practical and serves its purpose well. Tää on siis herkkupoirat tarina. Mutta tässä niinku mennään tällä amatööri- ja herkkupoirat vaan ohjaa isällisesti eteenpäin. Onks tää niinku kaikki samaa kulkemista? Ei se ihan näytä samalta kulkemiselta. Okei. Nyt mikä kuuluu? Bloody awful weather. The train better get moving soon. The passes west of here fill with snow pretty fast. Back in 29, there was a train trapped up there for a week. Ah, Colonel Arbuthnot, isn't it? And Mr. McQueen. That's right. Say, you're the company representative, aren't you? I heard there was one on the train. I don't suppose either one of you has seen a side of bacon lying about. Can't say that I have. Yes, well, I've all the fresh air I need, if you'll excuse me. I'll be getting along then too. Don't want to hold us up. Ei munko pitää nyt se pekoni löytää täältä ite. Bacon. The fountain looks rather forlorn in this weather.
Mä koitan keskittyä tähän peliin. Mulla ei jotenkin keskittymiskyky riitä tähän elämään yhtään tänään taas. Sivukujilta vähän pekoni. Tuliskohan tää semmonen piritori kauppaan ja myymään povitaskusta tai sisäfilettä, niin jos se kävis pekonin korvikkeesta. No siellähän se on. Nyt miten retee luukki. Totako mun nyt pitää seurata? Helvetti sentään. Jotain hiippaa. Okei, tästä ei oo, mikä helvetin raitaasu sulla. Cool. Mademoiselle Marceau, this is Tayyip, our engineer. Tayyip. Are you ready to go? I have been ready. I am not the slow one here. It is the Serbs. Can we reach Broad in this weather? If any engine can get us through, it will be this 460. Cool. I suppose I'll have to take responsibility if we go on. Company representative? And a woman? No, this is my train, my decision. We go. No, kovin naisystävällinen ihminen. What is the report from the station master? It is not good, I'm afraid. Heavy snow is forecast for the mountains. The passes between Vancouver and Broad will fill up quickly. How many passengers joined us here in Belgrade? Only one. A Greek doctor, I believe. I think I saw the Athens-Paris coach attendant board the restaurant car just now. Really? You should be back in the Athens-Paris coach. Klaus is missing a side of bacon. He told me. I showed him the manifest. It was not on the Athens-Paris car. That will be all, Pierre. Miksi kun tää vasemmalle kallistaa näitä kuulokkeita, niin se tolleen naksuu ja rutisee. The engineer and firemen are keeping the steam well up. Voilà. If only I spoke Serbian. Voisitko? It is frustrating not to know what... Antoinette, you're in Belgrade. Voisitko sä avata ne sitten vaan? Muuten vaan. If only I spoke... Kuka täällä osaa serbia? Mitä kieltä täällä nyt puhutaan? The attendant I saw boarding the restaurant car came through this gate. I suppose that woman was seeing him off. Okay. No puhuuko se nyt? Do you speak Serbian? I am a Turk. Why would I speak Serbian? Can you read Serbian? A little. The manifests from Belgrade are in Serbian. Could you read some tags on the Prague luggage truck for me? Yes, of course. Noniin. Mukava. Mennään tänne. From the looks of it, that crate contains more carrot juice than Prague will ever need. Slanina, we have found Klaus's bacon, Mademoiselle Marceau. Will you take it to him so we can get underway? At once. Ihanaa, että joku Pekonin takia pysähdyt. En mä tiedä pysähtyykö ne muutenkin, kun mä en kuunnellut, mutta ainakin nyt Pekonia saatiin ja jatketaan matkaa. Mutta sitä lumimyrsky-efektikin tietysti. I do not protest the addition of you in my room, miss. You have helped me, and I am glad of the company, and I am a Christian lady whose heart is filled with charity. Fine, that's settled then. But I have already been picking out the lower bunk for me, because I am afraid of the heights and the sudden stops of trains, and I would not like to return to the children broken. The upper bunk will do fine for me. I'll look forward to the adventure. And now, miss, excuse me, please. I will go to the WC, as you call it. I was educated in England, but I'm French. Oh? I was educated in Sweden, and I'm Swedish. You call it the toilet? Am I going to the toilet? Mademoiselle Olsen, how you spend the next few minutes of your life is entirely your own private affair.
it is. One must look, one must listen at all times. Eli mihinkään mä otan mun omat kiinnuskineet, onks ne vielä tuolla repussa? Voi vittu. Kun mä voin ottaa kaikki jotain astioita mukaan, niin tästä pelaamisesta ei tyttöä mitään, mutta siis niin mä otin, pitäis pelata nyt jotain ADHD-peliä, semmoista hektistä. Niin, katsotaan nyt sitten. Kun mä laitan ne muovipussiin, kun mulla ei ollut mitään astioita mukana, kun mä unohdin. Ja jos se on vähänkään nyt notkistunut lämmössä se kinuski, niin sehän on ihan... Voi herra. Vaikka mä haluan ottaa kuvan mun kissoista nyt. En mä voikaan mennä eteiseen tuohon repulle kattoo, kun noin kissat makaa niin kivasti tossa saatanan matolla vierekkäin. Pelataan tätä peliä sitten. Tykkälai Room 78 uusi niin Marko. Mitä mun piti tehdä? Ei vittu kun kuuntelisit tätä peliä välillä. No mä hinkutan kaiken läpi. Tästä tulee tosi hyvä striimi. Tää on ihan täysin paskaa katsottavaa tällä hetkellä. Kuka sinä olet? Please forgive me, Mademoiselle Marceau. But might we speak later? Kattokaa nyt kuinka kivasti ne oli siinä. Hyvin vittu toi näyttää oksettavalta toi matto tästä lähetyksestä. Se on semmonen nukkamatto, mä en tykkää semmosista yhtään. Sitten kun se on kylpyhuoneen ovelle, se on vähän niinku eteisen mattona tällä hetkellä väliaikaisesti, sit mä heitän sen meneen kyllä kohta, mutta... Sitten siinä oli kissa hieksikset vieressä, hyi saatana. The Athens Paris Coach. No ei mennä sinne vielä. Voinko me mennä sinne? The door to the Athens Paris coach is locked. Se on lokkeri. Onks toi vessa? Ui. Apua, nyt tuntuu, että tulee joku rytmihäiriö. Tuntuu, että happi loppuu. I am looking quite haggard. Detective work and cold weather wreaks havoc on the skin. Siis jos sä näytät nyt sun mielestä jotenkin kamalalta, niin sä et taida tietää mitä kamalalta näyttäminen edes Oh my. tarkoittaa. I cannot take these towels. They are of too fine a quality to waste on detective work. There must be something else I can use. Okei, mun pitää etsiä jotain. I cannot. There are no quite Okei. Pistikö se vähän push-uppeja kohdilleen tässä äsken vai minkäinen homma? I can't hear through this wood. I'll need something to help me. I can't hear through this Tosi ärsyttävä kuvakulma. Sä et nyt pysty kuuntelemaan ketään. Okei. Hyvä homma. Et varmaan sitäkään. Mites Poirotti? No sä et voi sitäkään vakoilla. Schmidt, Debenham, McQueen, Masterman, Foscarelli. Mites tää vessa? Onko kusisempi? No, se on lukossa. The salon car. These etchings are masterful. Joo, ihan totta. Kauheen rumat tuolit, hyi helvetti. Muutenkin noissa se on vähän tummemmat noin vihreät, semmoset petrolit eikä tommonen saatana oliivi. Miksi mä sanon saatana tänään koko ajan? Pitäisikö oikeesti lopettaa kiroille? Mä edes vähentää. Tässäkin saa nyt saatana lase. No niin, taas se tuli sieltä. Näitä laseja ihan enemmän kuin laki sallii. Sieltä saatiinkin sit kunnon saatana... No nyt mä tein sitä jo tahallaan. Kunnon tommonen Junior Detective Kit tuli sieltä. Laseja. Eye stones. Sellotape.
paper. Hei, nyt me osataan sentään tosta. The glass is quite thin. I'd best treat it lightly. Not suited for precision work, to be sure. I can't imagine ever needing this much. This is a stack of white paper napkins. They are both durable and disposable. Kauhea nälkä. I would expect nothing less than this exquisite work on the most luxurious train in the world. Mut sisustus on vähän helvettiä tehty. Kutsukaa Teuvo loman tänne. To restaurant car. Mennäänkö vetää kännit? The door is locked. Ei mennä. Nyt kun mulla on nää. Mitä sit? Herkku ja poirat, anna mulle vinkkejä. Sen pitäisi olla tässä semmonen mastermind, jolla voi mennä aina juttelemaan, kun tulee pulma. Se oli 9. I can't hear. Mitä mun pitää tehdä, kun meni ohi? Mulla on varmaan jossain logit tai jotain. Kalai coach manifest Antoine Montalon. Polo. Mikä se Hardman oli? Onko se toi? On se Hardman. Cyrus Hardman. Tuolla on Masterman ja Hardman. Kovin nimi. Onko mitään logia? Ei. Water glass, ne on ihan puhtaita. Paper napkins, ticket stub. Keneen mun pitää mennä? 1,000 apologies. Voinko mä antaa sulle tämmösen? That isn't such a good idea. I Voinko don't think that. Täyttää noit vesikasia. Mä oon iloinen, kun tää valikko on intuitiivisempi tässä. Tonne ei päässyt. Ei, mitä mun pitää tehdä, kun kuunnellut? Tää nälkäkin estää mua. Mikä on mun oma hytty? Se missä on se Greta Uusson, eikö niin? Countess Anderni, Princess, Drago Romanov, Hardman, your Hardman running through your... Okei. Toi on varmaan ovi. Onks toi nyt niinku ulkoilla? Joo. This wash basin is shared by the 2 connecting rooms. Huh. I cannot take the... This wash... Pääseekö sieltä sitten läpi johonkin toisaan? This door is... Kiva runkutella tuommoista ovea tossa. Kaikki kuuntelee, mitä sä teet. Aha, Greta. Hello, Greta. Where have you been? I am giving the headache powder to the American lady, Mrs. Hubbard. I do not think travel is suiting her the way it does you, and I miss. Sikö toi puhuu tolleen kunnon goblin koresti? Oman ajansa klonkku. I am taking much comfort from the caring for the poor, lost orphan children of Turkey. Turkey. Ai, Hiiren kakkosella tulee tää valikkokin. Juma. This is neither the... I am sorry, mademoiselle, but I do not believe using that object will help. Siis toi puhuu mulle. Meillä on telepaattinen yhteys poikatilla. Nice. Kello on 20:11. Mitä sitten? Mitä vittua sitten? Niin kuin Juma Heiri laulaa kitkuissaan. Täällä on jotain jauhetta. Että mä voin nothing strike you as odd about what you are doing? Suhun verrattuna kaikki, herra ylijumala. Mä tarvitsin That isn't such a... Mut on se, jos se ite ei tarvinnut herkkuja poirattua tuossa. Niin mä tarvitsin jotain jauhoa, jos mä haluan ottaa jotain sormenjälkiä. Mitä tää kello pitää? Älä kato sitä, jos sillä ei voi tehdä mitään.
Mistä mä saan jauhoja? I am taking. Toi näyttää ihan anustabilta toi lampun. Voin sanoa, että se kutkuttaa minua. Mut mistä mä saan jotain jauhoja? Hei! Hei, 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 hei! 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 Nythän mä tajusin, mitä tässä pitää tehdä. Mä laitan ykkös-kakkoshuoneeseen lasi. That guy is the most stuck-up human being I've ever met, even for an Englishman. Rachet's valet? Yeah, master. Glad I'm not traveling in the same room with him. Oh, I like everybody. And him, he is as quiet as a little mouse. You're welcome to him, that's my view. Deal the cards. Ihan niinku se konnarityyppi ei näkisi, kun tää tekee tätä. But look here, Colonel. Your policy in India is obviously self-defeating. You can't keep it as a colony forever, you know. I don't see why not. You probably wouldn't have seen why not back in 1776, but America is free as a bird now. And suffering through one of the worst economic depressions in history, I believe. You're not seriously suggesting that if the United States had remained a colony of England, we could have avoided a depression? I don't see why not. I don't see why not. It's completely quiet in there. Onks ne työdän? I think I've heard. No voiko sinne mennä sisään? Tonne ei varmaan tarvitse. Ite on siellä. Mitäs puoloo? Not a sound. Sekin varmaan kuoli. Whatever you're reading appears to distress you. It doesn't matter. Aha. Oi, tässä voi liikkua siitä, että tää vaikkakin on. Cool. Oh, Rudolph, it is a nightmare. I know how hard all of this is for you. The only good thing about nightmares is that eventually we wake up. Will you help me to be strong? You are stronger than I, dearest. You have been through so much more. My love, my love, my love. Mr. Snagsby is dismayed to see, standing with an attentive face between himself and the lawyer at a little distance from the table, a person with a harp and a stick in his hand, who was not there when he himself came in and has not since entered by the door or by either of the windows. Yet this third person stands there with his attentive face and his hat and his stick in his hand and his hand behind him, a composed and quiet listener. He is a stoutly built, steady-looking, sharp-eyed man in black of about middle age, except that he looks at Mr. Snagsby as if he were going to take his portrait. There is nothing remarkable about him at first sight but his ghostly manner of appearing. Enough, Schmidt. Detectives are not so superhuman as Mr. Dickens suggests. They are as human as you or I. Now, I will rest for a short while. Yes, Your Excellency. No ei tainnut tavata vielä poirattia, koska se on yksi superhyvä. Hei, tiesittekö tää Naalepuhin tekijällä A.A. Milnellä on toi semmonen dekkari. Se on semmosen salapoliisiromaani ja siis se on ihan sairas. Mä en tiedä, onko se jonkinlaista läppää siitä, että ne on aina tommosia yli-ihmisiä, vai onko se tosissaan tehnyt sit semmosen yli-ihmisen sit etsivässä siinä. Se on yli-ihminen. Siis sen ei tarvitse kun mennä semmosen pitkän portaikon eteen ja se sanoo suoraan, joo, tässä on 48 askelmaa. Ihan vaan kun se kattoo sitä. It's completely quiet in there. Ja kaikki ei muut tommoista settiä. Se on kai tuu jäätävää. Mademoiselle, what are you doing? Michelle, you startled me. I'm testing. Monsieur Boost tells me there have been complaints from passengers that the compartments are not as soundproof as they might be, so I am testing to see if improvements can be made. You are certainly being very thorough, mademoiselle.
Äijää. Mie sit jäädä vähän kiinni. Tää on tosi rumat vaatteetkin, ihan järkyttävän näköinen. Ihana kun noi kengätkin on vielä samaa sävyä. Yksi saatanan turkoosi asu. No mitäs sitten? Kaikkia on kuunneltu. Herkkupoirat. Onks täällä ketään? Siis täällähän hengailla noin 5/5 tässä ravintolavaunussa. Tai tuolla salongissa. Miksi tuolla on jo lihat pöydässä? I think I see where he went. I'll follow him at a distance. Were you following me, Mademoiselle Marceau? Yes, why are you away from your post in the Calais coach? I was collecting some biscuits and an extra blanket for Princess Dragomirov. Ah, good. That is the explanation then. May I suggest you return to the Calais coach, mademoiselle? Menin suoraan asiaan, enkä kierrely, sanoin vaan suoraan, että jäbä, sä oot epäilyttävä. Ja mä oon muuten paska salapoliisi myös sitä myöten sitten. Please, mademoiselle. Please return to... I will see that... Se meni vähän pieleen. Pardon me, mademoiselle. Se meni vähän... I should return to my sleeping compartment. Keturalle. No en tiedä. Ei tätä peliä tarvitse nämä seurata, tää menee aika helposti läpi. Tää kyllä auttaa tää suppee junaan käytävä juttu, koska mitä avoimempi maailma, sitä tumaisempaa se yleensä on. Tässä ei kovin paljon mitään, mitä voi silleen tehdä. Kun jaksaisi laittaa noita ilmoitusasetuksia tuolta yhdestä sovelluksesta vähän pois. No kyllä reteet noin veturin kuljettaja-asut ollut tähän aikaan. Näissä on kuitenkin, mä oletan, että se on aika authentic, koska ne autot niin poliiseilla ja muutenkin on aika authentic ollut. Toi näytti ihan Lego-ukolta toi tyyppi. Tää on joku aseen kanssa, että mikä jäbä. Hienot pajamat. Se on just eikä melkein mitoitettu pysähdys. I am uninjured, Schmidt. Please stop your fussing. Everyone, please. The pass is blocked with snow. Nothing more. Nothing more, he says. Nothing more? I can tell you there will be plenty more when I get in touch with my attorneys. American Tosi kaunis toi kauhuspaidan toi koru. I expect they would if they were about to Erittäin plow tommonen into a wall of snow. esteettinen look, miellyttää silmää. Sekin saa aikaan kutkutuksia. But this has happened before. Happened before, has it? What kind of a way is this to run a railroad, I ask you? At least the worst is over. Onko poirat kuollut? Monsieur Poirot, I'm so sorry. I apologize for the train company, for Monsieur Booth, and for me personally. Calm yourself, Mademoiselle Marceau. I hold none of you at fault. Not even the engineer, who undoubtedly saved us from being buried by the avalanche. You have sprained your ankle. It is not Poirot who has sprained his ankle, mademoiselle. It is the train who has sprained it. Yeah, the reason I do not sleep in the upper berth is to avoid pain. Perhaps I should have slept on the floor. Thank you both for your attentions. If you would now please to allow me to suffer alone. If you like. Haluan vaan käyttää tätä anustappilamppua. The children of her school be learning.
flirttiä. Was that a cry? Yes, I think it was. First, the snow is trapping us. Then, the odd Belgian man injures himself. Now what? No need to be alarmed. Let me have a look first. The clock says 12:37. Nyt sitä voisin tähän tolleen katsoa, että miten sun pää menee siihen. Tuuko sä jotenkin se sängyn läpi vai miten sä nukut siihen? Todella hämmentävä. Voinko mä mennä vessaan? Ei voi mennä pisulle. Voinko mä mennä pisulle? Ai tää ei oo pisuvessa, vaan ne on siinä käytössä. No sinne ei pääsy. Ce n'est rien, je me suis trompé. Bien, monsieur. Eh bien, monsieur. Is there drama or calamity? It was Monsieur Ratchet, but he is well. Then let us hurry back to sleep. Aha. Kuka sinä olet? She's fast asleep. No chance of waking her up as long as I'm careful. There you are. I've been ringing and ringing. I beg your pardon, madame. Voulez-vous quelque chose? You require? There is a man in my compartment. But madame, as you can see, there is nowhere a man could hide himself. I woke up and a man was there. I felt it. You say yourself, madame, that your door was bolted. How did he enter? How did he depart? Avalanches, intruders. What's next? What now? Niin taasko mun pitää katsoa siitä saatana avaimenreiästä. No nyt mennään sentään ehkä ulos täältä. No kukas toi nyt on? Joku kimono lady. This door. Menikö se vessaan? It's locked fast. Your current course of action? Mä ajattelin, se olisi kuunnellut, jos olisi suhissu siellä. Esim. Kusi. Oh, mademoiselle, use the little grace. Michelle, who was the woman in the scarlet kimono? I am sorry, mademoiselle. I was updating the inventory of the Calais coach supplies. I did not see her face. Did you hear a thud a moment before I appeared just now? No, I heard nothing, mademoiselle. Perhaps it was in the compartment next to yours, Monsieur Poirot, perhaps. Onko se tippunut taas lattialle? What compartment did she come out of? I am not sure. One of the rooms in the middle of the car, I think. Madame Hubbard's, perhaps, or Monsieur Rachet. By the time I noticed her, she was moving away from me. Has anyone been up and about? Only you and the other lady. It has been quiet for some time. Has anything unusual occurred? Well, there was the avalanche, of course. Later, Madame Hubbard insisted she saw a man in her room, but I could find no one. Onkohan toi... You should try to... No pitäisikö sun nukkua joskus, kun sehän vaikuttaa vähän siltä, että jätkä tekee aika pitkää päivää. Mademoiselle, please. Mademoiselle.
Mademoiselle, please. I don't think that's appropriate. Okay. Hei. Mulla ei ole sitä jauhoa, niin en mä voi tehdä mitään sormenjälkiä. Tarvitaan jauhetta. Mademoiselle, please. Mademoiselle, please. Sanoiko se kaikissa se? Aha, okei, piti mennä vaan omaan hyttiin takaisin. Kujo! Ja sitten tuli jotain kuvaa junasta, joka oli aika turha. My daughter said it would be the easiest way in the world. Just sit in the train till I got to Paris. But now we may be here for days and days. Miksi tuommoista kauhusta kutsutaan, missä on toi korva? How am I gonna catch it now? I can't even wire to cancel my passage. I feel too mad to talk about it. My sister, her children wait for me. What will they be thinking? They will be thinking bad things have happened to me. I have business in Milano. A very rich gentleman with his eye on an Alfa Romeo designed by Enzo Ferrari himself. If I am late, I may lose the sale. Say, you never said what line you were in. That is very true. I didn't. We may be here for days. Back in 29, there was a train trapped in the snow like this for a week. The passengers almost starved. I'm told they hunted wolves for food. There's always cannibalism, of course. I remember one time up near Kashmir, I say. Old man, are you going to eat those rashers of bacon? Kovat omani, there's always cannibalism, of course. Yugoslavia, I believe. Oh, one of those Balkan things. What can you expect? You work for the train company? Yes, but there isn't Kysyn much I can kaverilta, do, joka I'm afraid. kaataiseni muotiasiantuntija. From Broad. It's standard procedure. I don't blame you. There's Mistä nothing tuommoista anyone korua can do. kutsutaan, vai onko se vaan Monsieur joku? Poirot is right, Mary. Mä haluan tommosen. He said you are the strongest character among us. I Mä voin olla agree. gothic, näin syksyn tulee. No, in Hei, missä se gothic tydy-yde I on? know one far, far Tydy-yde. stronger than I am. Who? Mikä esiteltiin. Michelle, you look almost ill. What is wrong? Pardon-moi. Mademoiselle Marceau, Monsieur Poirot requests you come to his compartment at once. What has happened, Monsieur Poirot? Murder, mademoiselle, of the most savage nature. Ihana, kun toi makaa toi koko saatana puku päällä tuolla with the peiton exception alle. of the rear door of the Athens-Paris coach, so that the engineer and fireman of the train may keep the engine's boiler provided with the coal. It would become very cold in here otherwise without the steam heat. The attendant... His name is Matteo, I believe. Matteo will inform us immediately if anyone else attempts to depart the train. Fortunately, the only passenger in the Athens-Paris coach is Dr. Constantine here. He has examined the body. Doctor, Yllättävää, että löytyi just sopivasti lääkäri sieltä vaunusta ja se oli ainut siellä. Oh no! Who has been killed? Monsieur Ratchet. So what shall we do, mademoiselle? Monsieur Poirot, I appeal to you. We cannot wait for the Yugoslavian police. They will detain us all for weeks while they trample evidence and bluster about with no idea how to solve a murder. Ah, if only we were in Greece. Take command of the investigation. Oh, must I? You can be on your way to your important case in England. We can avoid delays, annoyances, and 1,000,001 inconveniences for all the passengers. I am addressing an important medical conference in London in 2 days. Oui, c'est vrai. Any additional delay would be difficult. We both know the longer a crime goes uninvestigated, the more difficult it becomes to solve. Ah, yes, of course, I remember. You are the student of crime. And what you say is very true. All the same. Monsieur Poirot, my job isn't much, but it's all I have. The avalanche, your injury, now a murder. If it isn't solved, I will lose my job. No, you cannot be blamed. I will have a word with Marcel. You have my guarantee that he will not fire you. Solve the mystery.
All we need say when the police arrive is, here is the murderer. Mademoiselle, use your own powers of observation. Alors Poirot, he is confined to bed in the most serious of pain. How can he take command of anything? In my scrapbook, I have a quote from you. How does it go? To solve a case, a man has only to sit back in a chair and think. Use the little grey cells of your mind. I have often used the murderer's own words to spring my trap. And now I am caught by my own. Well done. Eh bien, mademoiselle, I will do what I can. I ask only that you do my legwork. This would appeal to you, I think. You know it would. I will issue to you the challenge I once made to my friend Captain Hastings. Accept, and we will play a little game between ourselves. You will need to use your own little grey cells as much as Poirot. And in the end, we will see if the student of crime is ready to graduate. Refuse? I will guide your investigations much more. Either way, the crime, it will be solved. It is an important decision you must make now before we proceed. I will not ask again. Do you accept? I am honored. I gladly accept the challenge. Excellent. Now, if you reach an impasse, think only, what would Poirot do? Imagine that I am there beside you, offering counsel. It may help. So, we begin. Dr. Constantine, take her next door. Has anything been disarranged in this compartment? No, mademoiselle. I was careful not to move the body in making my examination. Toi kyllä näyttää ihan oikeasti korpselta, mutta se on myös korpse. Regardez, mademoiselle. Ja siinä jokin teaspoon mixed with. Mä haluan. Mä oikein ymmärrän, miten toi ottaa tuonne. The label says sleeping draught, 1 teaspoon mixed with water to be taken at bedtime. Okay. Nothing else to... I won't find... Nothing else matters. Perhaps you'd care to examine the body. Okay. This is a small metal of an Indian woman. It is light for its size. This must be conducive for something. Kunnon persevä patsas. Mitä se oli? Stub of a cigar. Even now the smell is unpleasant. Flat match, round match. Flat paper match. It has been used. Round wooden match. It has been used. Scrap of burnt paper. I can't read it from this side. Either burnt beyond recognition. Eikä se jotenkin saada lukukelpoiseksi. Taas lasi. Tick. Tumbler. Mut mikäs mä teen sitä? Ootas. Ärsyttääkö tää tämmönen? Tää vaikka tässä on pieni oma ongelma. Mun pitää niinku laittaa tonne tolleen. Tonne. Something is... Mä ajattelin, se olisi käyttänyt jotain tuhkaa vaikka sillä. Tää on vähän hankala tää vaihkosysteemi. Okei, nyt se ei oo tuolla. False teeth. Very realistic. Ja jos tykkää tuosta 3D-mallinnetuista hampaista, jotka näyttää jotain 2000-luvun alun peligrafiikoita, ja sitten ehkä realistista. Siinähän voi olla fingertipsejä, mutta mä en tiedä, miten mä otan niitä vielä. Koska mulla ei oikein mitään. Oh dear.
Someone must have stood there and stabbed him again and again. There is something in the pocket of his pajamas. Something heavy. I did not disturb it. The man was armed? It is bizarre. Why did he not defend himself? Egg! 115. That agrees with my calculations. How many wounds are there, Doctor? I make it 12 wounds. 1 or 2 are so slight as to be mere scratches. On the other hand, at least 3 would be capable of causing death. Some wounds seem to have bled more than others. You see these 2 wounds, here and here. They are deep. Each cut must have severed blood vessels, and yet the edges do not gape. They have not bled as one would have expected. Ratchet was already dead when those were delivered? Some little time dead. The murderer returned to make certain Ratchet was dead? The idea is an absurdity, of course. Even one with no medical knowledge would have been able to tell the man was already quite dead. The wounds are scattered all over the torso. Yes, and you see this wound here, under the right arm, near the right shoulder. Could you deliver such a blow? I have a pencil if you would like to try it. That won't be necessary. How do you account for it? The murderer had unusually long arms. Please let us not stray into the land of Poe with his murderous apes stuffing young girls up chimneys. I know something of apes. They kill by pummeling or crushing, not whittling away at their victim. Ratchet thrashed about as he was dying? On the contrary, he lay completely composed. The bedsheets are not disarrayed at all. A left-handed murderer could strike there easily. But of course, that blow was almost certainly struck with the left hand. Yet some of these blows are just as obviously right-handed. Tell me something Jos se on about the force kaksikätinen. of the blows. Mennyt 2 puukolla Some sillä. were struck with a terrible ferocity as to drive the knife through hard belts of bone and muscle. Yet others seem to be haphazard and at random, glancing off, doing hardly any damage. Someone striking with their eyes shut? In a blind frenzy? And struck so many times with their eyes closed to make sure they had managed to hit a vital organ or two? Perhaps the killer was uncertain at first, then was overcome with a bloodlust. Or perhaps the killer tired of his exertions, weakening, yet still enjoying himself too much to leave off. Could there be 2 murderers? Perhaps. Some blows could have been struck by a strong man or very athletic woman. Others are weak. A frail woman, perhaps. Can you estimate the time of death? It is difficult to say exactly in these matters. The open window, the cold, you understand, complicates an estimate. But I think I can say definitely that death occurred between midnight and 2 in the morning. That will do for now, Doctor. I would have thought you'd had... Just näin tuon, että mikä toi oli. Handkerchief. The handkerchief is embroidered with the letter H. The work is quite intricate. There is nothing more. Sitten pitäisi saada jostain jotain pulveria, mikä pystyisi niinku... There is something in the pocket. Matchbox. Pipe cleaner. Large man's hat. I can see something written on the label. It says Revelations 13. Miksi tuli tommonen ääni? At the moment, I think I'm needed elsewhere. No missä? Monsieur Poirot,
Mä ymmärrän, jos taisi semmoinen, että ei jaksa katsoa, kun se seittää noin samat asiat tolle. Tää olisi tullut tähän vaan värähtänyt ja sitten mennyt pois, kun sitä tuli muffled, mutta... Tää nämä höpöttää tässä vähän kauemmin. And that is everything I've discovered so far. We progress, mademoiselle. Now, let us see what we can learn. The box of matches suggests the round one belonged to Monsieur Ratchet. I concur. Remember the bottle I found in the suitcase? Oui, a sleeping draught, and the bottle half empty. It would be instructive to learn if Ratchet took his usual dosage last night. The gun was unfired. He would certainly have defended himself if he had been able. For now, it might be better if you keep the gun with you for your protection. I would not like our collaboration cut short prematurely. The wounds tell too many different stories. Oui, the matter begins to clear itself up wonderfully. The murderer was a man of great strength. He was feeble, it was a woman, it was a right-handed person, it was a left-handed person. Ah, c'est rigolo tout ça. And the victim, what does he do in all this? Does he cry out? Does he struggle? Does he defend himself? No. He awaits his doom with the greatest composure. Hyvä vittuilla, anteeksi nyt, että sanoisin. The pipe cleaner and the handkerchief are good clues. Possibly. What can we learn from them? The broken watch tells us the time of death exactly. Very convenient, the broken watches. 1:15, well within Dr. Constantine's estimate of midnight to 2 a.m. What you say is true. I found the inscription REV 1318 printed on the hatband of his hat. A curious inscription indeed for the hat. I found only the cigar in the ashtray. No pipe. Certainly, this is a clue masculine. Monsieur Ratchet smokes the cigar, lighting it with a round match, and someone else, still to be determined, smokes the pipe, lighting it with a flat match. Are the false teeth important? Only to one who must wear them. And why you took for yourself the false teeth of the dead man is not for Poirot to ask. But I hope they prove themselves as useful to you as they undoubtedly did to him. The small metal statuette. It is very old. And possibly quite valuable. Take it with you. Learn more of it if you can. The footprints outside the window are important. What did they say to you? The killer may have fled the train. And gone where? Still, they must be investigated. The letter H can help us find the owner of the handkerchief. A clue feminine. So dainty. And to have the letter embroidered upon it is so convenient. One cannot complain of having no clues in this case. If a man killed Ratchet... After the sociable smoke? Then the woman came in later, not noticing he was dead, and attacked him as well. Also, not noticing that she had dropped her handkerchief. Very fortunate for us that she was so unobservant. Merci, mademoiselle. Unfortunately, the report, it is not yet complete. There are still clues to be found, mademoiselle. Search carefully. Oho. Ei se sanoo tommosista. This is not the time to wander. I must focus. This is not the time. Mikä se? Toi. Tää. That isn't the... No mene sinne vessaan, herra jumala. Kiva, kun sinne ei voi mennä. I've already said nothing else to... Niin, mutta miten mä otan niitä sormenjälkiä, kun... Eikö siihen tarvii jotain, mihin ne sormenjäljet jää kiinni? Take care. Quite interesting. You presume...
Ei mulla oo herkku mitään. Ja mä voin laittaa tuohon. Mä voin ottaa jotain. Mä et usko, että siellä tuitikuilla pitää vähän niinku tehdä mitään. Quite interesting. Quite interesting. Mitä mun pitää tohon tehdä? Miten mä saan jotain fingerprintejä? Stub of a cigar. Siitä nyt saisi jotain tuhkaa. This doesn't seem... Ai se voi tostakin napata tolle. Cool. Doctor? Yes, Mademoiselle Marceau? I'm going to update Monsieur Poirot. Certainly. I will remain vigilant. Thank you. Monsieur Poirot. And that is every... We progress. Merci. There are still... Mutta kun mä en tiedä, miten mä voin ottaa ne sormenjäljet. Olisiko tää... Ai, tässä oli tämmönen kaappi. Kuiku. This is not the... Mä en voi mennä omaan koppiin. Kun tää voi mennä tänne vessaankaan. Sitten mulla on myös semmonen ongelma, että... Tähän nyt pitää jotain tehdä. Take care. This is neither. I confess. Your current... I won't do that. That doesn't... That Jotenkin uudista tosta lähtis vaikka tuhkaa tai jotain. No mitään hajoa, mitä mun pitää tehdä. Tuosta on toi... Silmän kuva, mistä Poirot sanoo, että quite interesting, ja se kuulostaa siitä, että... Silloin tänne pitää mennä. Something is... Pipe cleaner. Matchbox. I am sorry, mademoiselle. Oh, mam... Does nothing strike you as... No, mitäs otit tämmösen Dajun partneriksi tähän? GameStop on muuttumassa päiväkodiksi. Mitä se tarkoittaa? Työntekijät ovat raivoissaan. Miksi hankkia lapsenvahtia, kun pienokaisen voi jättää GameStopiin pyörimään? Mitä? GameStop on kuolemassa ja on ollut sitä useita vuosia. Tämä johtuu siitä, että nykyään ihmiset ostavat pelisäkö suoraan digitaaliselta tai tilaavat pelisän verkkokaupoista. Joitakin GameStoppeja on maailmalla vielä toiminnassa, mutta ihmiset eivät välttämättä käytä niitä pelien ostamiseen. Niin sanottu GameStopin päiväkoti GameStop Daycare saa ilmiöidä työntekijät raivoihinsa. Lapset ovat varsin usein kiinnostuneita videopeleistä, että kiireiset vanhemmat jättävät lapset GameStopiin ja lähtevät joksikin aikaa asioitaan hoitamaan.
Kotaku sai sähköpostin GameStopin työntekijöitä, joka ei pidä siitä, että heidän puotiaan käytetään päiväkotina. Yeah, a lot of us are getting tired of parents thinking that they can basically just dump their kids into our care while they go shopping. Like, if you're going to leave your kids somewhere while you shop, then leave them at home with a babysitter. Your kids are not our problem. We already have enough to deal with. Jonkin aikaa GameStopin työntekijät ovat päästäneet höyryä ja saaneet vertaistukea Redditissä. Ajoittain asioitaan palaavat vanhemmat erikseen kysyvät, osasiko heidän pikkuisensa käyttää. Literally had a mom walk in and asked did they behave after leaving her kids here, but like for real, what the fuck? Ehkä tässä on GameStopin pelastus tarjota päiväkotipalveluita kiireisille vanhemmille. Kommentoi alle. Selvä. Pälkäneeltä koivunjuurelta löytyy tyhjä putki. Vittu näitä mainoksia. Jeesus Kristus, pitäisi laittaa se adblock-sovellus. Tai siis toi adblock. Adblock selain. Mut hei nyt. Tässä on tosi huono tää ennakoiva tekstiin syötty. Tässä mun pelissä, ei kun puhelimessa vielä, tää ei oo oppinut yhtään mitä mä kirjoitan. Plus tää on tosi huono tää Samsung, niin pitäisi ottaa eri näppis käyttöön ja muutkin. Mun on pakko katsoa miten tää tehdään. Näköinen kyllä tää. Get the matchbox, take the hat, take the pipe cleaner. Pocket watch, handkerchief, gun. False teeth, thick tumbler, statue at the stop of cigar, flat match, round match, kaikki on. Check all items taken in inventory using the magnifying lens. On tehty. Talk to Constantine about the body. Siis examine Ratchet's body. If you agree to help and not do your own investigation, the clues to some puzzles are given to you by Poirot. Eli se olisi helpompi ollut sillä. Pocket watch has stopped. Joo. Pillow, get gun. Pick up the handkerchief. No onks mä nyt sitten tutkinut kaikkia tavaroita? Onko se siitä kiinni? Toi on tutkittu, toi on tutkittu, toi on tutkittu, toi on tutkittu, toi on tutkittu. Toi on tutkittu, toi on tutkittu. Toi on tutkittu. Tätä mä en ole kai tutkinut. A small 32 caliber handgun, except that in spite of its size, it's quite deadly. Tätäkään mä en ole varmaan tutkinut. The glass has been smashed, the hand stopped at 1:15. It has been subjected to some sort of trauma. Toi on tutkittu, tota ei oo tutkittu. Ei onpas tutkittu. Pipe cleaner. Onks nyt kaikki? Continue the investigation. No.
Check all items taken in inventory using the magnifying lens. Talk to Constantine about the body. Constantine states there are 12 wounds and at least 3 are capable of causing death. Some might be done by a right-handed or left-handed person. Go next door and talk to Poirot. They summarized what was here. Find items that could help read the burnt paper. Poirot wants something to handle the burnt paper. 2 wire meshes to hold the paper in place and a source of heat. No mä nyt katsoin vähän, että mitä tuossa seuraavaksi on tulossa. Mutta kun ei tää aktivoidu yhtään tää homma. Mitä hevon helvettiä mun pitää tää alkaa vielä tehdä? No on kyllä tutkinut. No ei kaikki katsonut magnifying lensillä. Mä oon kyllä... I need thick tumbler vielä. A thick glass tumbler found at Samuel Ratchet's bedside. No niin, sieltä se tuli se saatanan kilinä ääni. Voi helvetti sentään. There is some residue of white powder visible at the bottom, and I think I see a smudge. Okei. Okay. Anteeksi mun moka. You presume... No siellä on jotain white powderia, mä ajattelin, että... Ei vaan se on jotain myrkkyä. Varmaan. Ja siitä testaa varmaan. Eikä se on jotain myrkkyä, mitä sieltä löytyy. Joo, no okei, pitää sitten opetella tässä pelissä se, että pitää kaikki tavarat käydä läpi tolleen ton magnifying lensin kanssa, koska näin mä tulee tommonen ahaa-elämysääni, kun löydät sieltä jonkun vihjeen. Ei kaikki pitää tutkia thoroughly. Selvä homma. Your return. Yes. And that is everything We progress, mademoiselle. Now. What of the residue in the tumbler? A sleeping powder, perhaps? Such as that I found in the suitcase. It might explain why Monsieur Ratchet did not cry out when he was attacked. A possibility. However, in my experience, the usual dose of a sleeping draught would not be strong enough to prevent awakening if one were violently attacked. The burnt paper could be significant. What strikes you as most important? Not cigar or pipe ashes, burned paper. Précisément. But the paper is impossible to read. It is possible that some of the writing on the paper can be made legible again if the scrap can be protected, flattened, and held firmly in place while the heat is applied. I will need something with which to handle the paper most delicately, 2 objects of metal netting that we can place it between, and a source of constant heat. Collect for me these items and we will see what we shall see. Demo pukka, demo pukka. Nälkä vaan yltyy. I should look for the items Monsieur Poirot needs to read the burnt scrap of paper. Löytyykö täältä jotain? Nyt mun mahakin alkoi jo kurin. Toi on raidattu jo. Tuliko siinä se käsi jotenkin? Eikö se Those cabinets are locked. Pystyt tolleen painaa kuin. Okay. I have more important things to do than chat. I don't think I have more important.
Sterling silver, of course. Of course. Sterling... It's locked. Ja, että ravintolan vessaan ei pääse. This door leading outside has been ordered sealed by Monsieur Poirot, so that no one may use it to exit the train. Fiksua. The door to... Pakkake car on kappake bar, ei kaalibar, cabbage bar. Hauska sananmuunnos. Nyt meillä on spirit lamp. This is an unlit spirit stove. I believe it's full of fuel. All it needs is a flame. Eli oplaa. This doesn't seem to... Ai niitä ei laita täällä tälleen se. No. Olisihan se ollut liian helppo ja hauska. Sitten varmaan puolella. Kauhea matka täälläkin. I am having trouble finding all I need. Mademoiselle, you are having the difficulties obtaining something with which to handle the burned paper? Also the two objects of metal netting and a source of constant heat? Poirot can offer to you suggestions. But we have just made the challenge, you and I. And if I help you, it is a point for me. Do you still wish my help? No, I will try it again on my Okei, own. tässä on Poirot tämmönen help-nappi tavallaan, mikä on kiva tämmöisissä peleissä, koska... No mistä noi tohon ilmestyi? No ihmekkä, että Poirot vittuilee. Mistä nää tohon tuli? These are Monsieur Poirot's curling tongs. They have plenty of use. They appear quite delicate. Aha. No, nyt on selvä. Mihin tää pitää nyt asettaa tää? Tää? I don't think that... Tohonko? Does nothing. Älä vittu. Pitääkö mennä omaan vaunuun? I won't do that. You presume. I am sorry. No mihin helvettiin mä meidän asettaa? Ei sinne. Vessa. Oho. I can't see anything of interest. Kenkiä. Nothing to see. Ei mitään kovin kauniita. Tässä on nää kulmakaapitkin, pitää muistaa ne. Hei, what the fuck? Mihin mä meidän tekee? Vai voinko mä nyt yhdistää nää tää? Hoplaa. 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 Those don't work. Tarviko vielä jotain muuta? Niin tulitikut. I can't get... Okei. No ei sitä ei tehdä. Entäs ottaa... The curling tongs have the burnt paper firmly but delicately in their grip. Okei, ne pystyy yhdistämään. No mites? Those don't. No niitäkään ei sit tolleen voi tehdä. Kappas vaan. Minttu sekä dille. Mut mihin mä voin laittaa? Eikö se ihan tuun sama mihin mä se... Mikäs puteli tuolla? Budeli.
Siis miten mä pääsin tänne? Mä en edes oo mun omassa hytissä. Tuskin tääkästä voi alkaa polttaa. This is the wrong kind of hat frame. Think, Mademoiselle Marceau. It must be made of the wire mesh. The hat frame. Quite interesting. No, on se varmaan varastella toisten asioita, niin quite interesting. The recipes are written on index cards and stored alphabetically. Niin tämmönen reseptikirja. Nothing else to... Regardez, mademoiselle. CMH. Mitä meidän kulmakaapissa? Sekin on kenkiä. Hämmentävä. Samanlaista kenkiä. Mut missäs mä voin nyt mennä polttaan tota... Pitääks mun nää yhdistää? The lamp is now lit. No pitihän ne yhdistää tolle, voi herran jumala sentään. I can't get them. Ai noinko niitä ei voi sitten yhdistää? Mistä mä tiedän mitä voi aina yhdistää ja mitä ei? Mennäänkö nyt tänne ei Schmittiin? Poiron. Does nothing strike? I am having trouble. Mademoiselle. No. Excellent. Tuo menee hermo muun kohta. That doesn't... Mut mihin mä voin nää laittaa? I am having trouble finding all I need. Elä nyt sitä enää lässytä siinä. No. Excellent. Mistä mä tiedän mihin... Vittu näistä on hankala vaikka poistua. Miksi mä voin mennä kaikkiin saatana? Eikö tää on tää Ratchet aivan? Miksi mä voin mennä kaikkiin hyttäilyt yhtäkkiä? That doesn't... Does nothing strike? I am sorry, mademoiselle, but I... Mihin ton voi laittaa? Kun luulisit varmaan jossain vähän niinku piilossa pitää sitä tehdä, ettei kaikki nyt epäile mitä täällä tapahtuu. This door is... Ja se on? Onks tää se hard man? Okei. Regardez, mademoiselle. Mikä se on? Onko se kenkäli? This is a small leather sack filled with a lead shot. Often used to quietly render a person unconscious, although I don't think that it will be needed. I won't find... Okay. Hard man saw, okay. Nothing else to... Mikä se oli? Typewriter ribbon. I can't see anything. Ei kyllä kovin hienot kengät. Okei, Hartmanin loppuisi. Mistä mä tiedän yhtäkkiä, että olisi pitänyt tajuta, että näihin johonkin hytteihin pääsen? Missä se on se tuolla? Jos mä laitan tänne... At the moment. Your current... I won't do that. Okay, I won't do that. En tiedä. Mä menen nyt poirotilua ja lopetan tähän mä seivaan. Save game. Tää
Tää on ihan hyvä peli. Ihan hauska, mutta mistä mä tiedän mihin mun pitää pystyttää se bonfire? Mä jätän sen seuraavan kerran ongelmaksi tältä osin nyt tänään näkemiin ja jatketaan huomenna. Mä pääsen aikaisin koulusta. Ja pahoittelut, kun tää striimi oli vähän tämmönen aivosoumun, että mä oikein tiedä mitä mun pitää tehdä, kun mä niin väsynyt. Tai siis jotenkin silleen, mä olin niin väsynyt, mutta aivot ei toimi. Tosi hyvä hetki pelata point and click peliä, mutta ei se mitään haittaa. Kyllä tässä nyt lopussa päästiin jo vähän niinku uppoutuu tähän tunnelmaan ja moodiin ja saatiin asioita tehty, mutta jumiin jäätiin taas. Katsotaan huomenna, keksitäänkö paikka, mihin toi laitetaan toi setti, niin voidaan lukea sitten se burnt paper. Mutta nyt tosiaan näkemiin ja hyvää yötä.